Hyvää huomenta. Tänään on 5.10. lauantai-aamu. Saavuttiin eilen Lahteen. Eilen oli siis rekkaripäivä. Iltapäivästä saavuttiin tänne Lahteen. Levitettiin vaan ensimmäinen pohjavärikerros. Ja käytiin rekkarissa. Saatiin sieltä meidän kilpailijapassit. Ja itse asiassa mittausten mukaan niin saatiin nyt vahvistus, että kilpaillaan vastakkain. Eli huomenna Bikini Fitness alle 169 senttisten sarjassa. Kyllä. Eli nyt on siis lauantai-aamu ja huomenna on sunnuntai-kisapäivä. Kyllä. Ja Siiri kertokin eilisestä päivästä, niin tänään heräiltiin aika huonosti nukutun yön jälkeen joskus 7 maissa ja otettiin kuntokuvat ja käytiin aamiaisella. Seuraavaksi tarkoituksena me lähdetään salille tekemään päivän eka pumppitreeni. Tajuttiin eilen, että me ei kumpikaan pakattu mitään treenivaatteita. Siis meillä on mukana kirjaimellisesti niin kuin... Molemmat lähti tämmöisillä jumppatrikoilla. Joo. Ja takeilla. Mutta ei mitään niin kuin treenitoppia. Että yöpaidatkin on semmoset isot mustat kaavut, ettei väri sotke. Niin me käydään varmaan Sokoksen kautta katsomassa, että jos me löydettäisiin jotkut kivat treenitopit. Ja sitten mennään pumppailemaan. Joo, me katsottiin tuosta vierestä ihan kivan näköinen kuntosali, niin Sokoksen kautta treenille. Kyllä. Äsken tuolta pumppailemasta ja siis siellä Sokoksella me käytiin katsoa niitä treenitoppeja, mutta siellä ei siis ollut kirjaimellisesti yhtään treenitoppia. Joten päädyttiin, että pumppaillaan sitten näillä vaatteilla mitä on ja ihan hyvin se onnistui. Tuolla salilla oli muutenkin aika kylmä, niin se meni oikein hyvin. Kello on vähän yli 11. Me ruvetaan seuraavaksi tekemään lounasta. Me päädyttiin Ronjen kanssa, että tehdään pakkaamisesta mahdollisimman helppoa. Eikä lähdetä kantamaan valmiita ruokia koko viikonlopulle Helsingistä kotoa mukana. Siinä ei ihan hirveästi ole mitään järkeä. Ja rehellisesti ne 2 päivää laukussa pyörineet ruoat on todella ällöttäviä. Joten me käytiin eilen hakemassa kaupasta valmis jasmiiniriisiä sekä sitten kalkkunaa ja kurkkua. Ja meidän tankkauspäivän ruokailuihin kuuluu myös ketsuppia, niin haettiin myös sitä kaupasta. Joten valmistetaan nyt näistä meille lounas. Syödään se. Hetki otetaan easyä tässä hotellihuoneella. Ja nyt kun tehtiin tää toteutus näin, niin tuntuu niin tyhmältä, miksi ollaan aina ennen. Mekin ollaan siis joskus otettu niin kun kaikki valmiit ruuat ja minikrippussit mukaan, mutta tää on ollut niin paljon helpompi käytäntö, joten iso plussa. Siis kyllä ehdottomasti ja kaikkein naurattavinta, että mekin ollaan siis kuljetettu jopa Espanjaan asti valmiita kanariisipusseja. Sen ymmärrän, että matkustuspäivälle totta kai haluaa tehdä asian helpoksi, mutta kirjaimellisesti mikä olisi sellainen ruoka, mitä ei saa myös periltä. Just laittaa meille toista värikerrosta. Me tehtiin eilen siis tää pohjaväri ja nyt laitetaan toinen värikerros. Siiri meni just suihkuun peseen tuota pohjaväriä, että saadaan puhtaalle iholle toinen kerros. Me käytetään Protanin overnightia. Eli tätä laitettiin eilen 1 kerros ja nyt laitetaan tätä toinen kerros. Laitettiin se siis eilen ihan vaan tämmöisellä siveltimellä. Niin joo.
2 kerrosta overnightia ja huomenna sitten me laitetaan kisaväri Jantanan Stage Color. Huomenna sitten kisaväri tällä. Pohjaväriä ei enää pestä pois ja huomenna vaan sitten ennen kuin mennään kisapaikalle, niin tällä kisaväripintaan. Joo, superhelppo ja nopea. Niin nyt värikerrospintaan, niin sitten ei enää tarvii iltamyöhään alkaa levitellä väriä ja tuolta tulee vielä hyvin luonnonvaloa tähän, niin saadaan tehtyä se pois alta. Siiri valmisteli itselleen kisakampausta alkuun ja vitsi, tästä tulee ihan superkaunis. Vähän lainetta latvaan ja otsatötterö pyörähdä ympäri. Mä en tiedä, miltä se näyttää takapäin. Tuperatulta. Onko? Joo, tulee hyvä. Yes. Mun oli siis tarkoitus tehdä koko suora, mutta nämä mun pidennykset oli tuolla pussissa vähän kihartunut. Ja ne näytti niin kivalta, kun mä rupesin niitä äsken laittaa, niin mä ajattelin, että mä teen pientä lainetta tonne latvaan. Jotenkin siis tosi luottavainen fiilis siitä, että tekee lookin itse. Säästää stressiä, ei tarvii aamulla lähteä minnekään. Tai saatika, kun ne meikki- ja hiusajat saattaa olla vaikka keskellä yötä. Mieluummin priorisoi sen ajan oikeasti sitten uneen. Kuitenkin se on se fysiikka, millä siellä lavalla kilpaillaan. Ja jos unella voi vielä tässä vaiheessa vaikuttaa siihen, niin mieluummin panostaa siihen. Mutta totta kai lookinkin täytyy onnistua. Että kyllä mä ymmärrän, miksi joku haluaa ammattilaisen, mutta tehdään nyt tosiaan lookit ihan alusta alkaen itse. Väri, meikit, hiukset. On saanut tehdä oman aikataulun mukaan ja on itse niistä vastuussa. Mut joo, nyt taitaa alkaa Ronjan tukkashow. Vähän melatoniinia ja sleep supporttia, jotta tulee hyvät unet tärkeänä yönä. Mut me ruvetaan nyt iltapalan tekoon. Oikeesti halutaan vaan nyt olla rauhassa tää ilta ja laitetaan kamera pois ja herätään sitten huomenna kisapäivään. Meillä on ihan superhyvä fiilis ja luottavainen fiilis. Miten sä kuvailisit? Tosi rauhallinen ja varma fiilis. Huomiseen. Tell me what can I do now? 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 Me saatiin meidän meikit valmiiksi. Laitettiin mulle jo kisavärit. Tästä tuli ihan tosi hyvä. Hyvän värinen. Nyt pidetään aamupalabreikki. Meillä molemmilla on puuroa, hilloa, vähän valkuaisia ja maapähkinävoita. Sitten laitetaan Ronjalle väri ja viimeistellään hiukset. Me ollaan oikeastaan tosi hyvällä mallillaan. Kello on vähän yli 7 ja meidän pitää lähteä tästä 8:30 jälkeen. No meillä on tässä 1,5 tuntia aikaa. Eikä meillä ole kiire sinne kisapaikalle, koska me ei tarvitse mennä väripalveluun tai muuta. Kyllä. Nyt on kaikki valmista. Kello on 8:30 ja me lähdetään tilalle tästä taksia ja sitten suuntaamaan messukeskusta kohti. Meidän aikataulu meni täydellisesti. Lookit onnistui tosi hyvin. Ei tullut mitään säätöä tai turhaa niin kuin sähläämistä. Värit meni vaan hyvin ja hiukset meni hyvin ja oli hyvä laittaa Elio niitä vähän valmiiksi. Ja meikäistä tuli kauniit. Taksilla kohti messuhallia. Tässä alkaa jo kisafiilis nousta.
Nyt on alkukilpailu käyty. Molemmat päästiin ykkösvertailuun, eli finaaleissa nähdään. Joo, me käytiin äsken vähän pyörittelemässä öljyjä pois pyyhkeellä. Ja nyt me mennään syömään ja pikkuhiljaa sitten valmistautumaan illan finaalikisaa kohti. Kyllä, tässä on varmaan ihan hyviä aikaa, niin vois vähän kierrellä noita messuja ja käydä moikkailemassa tuttuja. Vähän fiilistellä kisoja. Kyllä. Mutta alkukilpailun jälkeen jäi tosi hyvä fiilis. Lavalla joo. Siis oli niin kivaa. Meni tosi hyvin. Multa tarisi jonkun verran jalat, mutta muuten meni kyllä tosi hyvin. Mut me palataan fiiliksiin myöhemmin. Me lähdetään kertelemaan messuja ja syömään. Kyllä. Keskittynyttä touhua. Kyllä. Sitten vielä yhdet karkit ennen finaalia. Tossa pyöri äsken klippejä Väkkäriltä ja lavalta ja kisatunnelmista. Ja nyt ollaan Siirin kanssa täällä autossa. Siiri istuu tuolla pimeydessä takapenkillä. Ei näy kuin valkoiset hampaat. Me lähdettiin ajelemaan kohti Helsinkiä, kotia kohti. Ja ihan pikainen catch up. Elikkä kuten tuosta palkintojen jaosta nyt näkyi, niin hän vei yleisen sarjan Suomen mestaruuden. Tuore Suomen mestari istuu siellä. Ja mä tulin toiseksi. Nyt on sen verran väsynyttä meininkiä, että me palataan fiiliksiin ja jatketaan huomenna, joten huomiseen. Moikka! Nyt on siis kisan jälkeinen päivä, eli maanantai. Me nukuttiin hyötyöunet ja käytiin äsken myöhäisellä brunssilla. Kyllä.
käytiin yhdessä eilistä päivää ja ihanaa viikonloppua läpi ja juteltiin ja kaseltiin ajatuksia. Ja ajateltiin, että kuvataan tähän videoon vielä pieni tiivistys. Eilinen päivä, kuitenkin kisapäivä, aina menee vähän muissa ajatuksissa kuin kamera kädessä juostessa. Jep. Elikkä, no jos vaikka käydään päällimmäisiä fiiliksiä läpi viikonlopulta. Elikkä, miten eiliset kisat meni? Sijoitukset. Me ollaan siis 1 ja 2. Eli Bikini Fitness alle 169 senttisten sarjasta, niin voitin eilen Suomen mestaruuden ja Ronja tuli sitten hopealle. Pisteet, jos en ihan väärin muista, mulla oli 7 ja Ronjalla 9. Oli tasainen skapa meidän välillä, mutta sijoitukset meni tällä kertaa näin päin. Joo. Oli tosi mielenkiintoista kisalla samassa sarjassa ja vastakkain. Ja me haluttiin nimenomaan kokea tämä. Päästään yhdessä sinne lavalle. Ja kyllä, pakko myöntää, kyllä me manifestoitiin, että nämä sijat menee näin. Että me saadaan meidän kotiin 1 ja 2. Kyllä. Ja totta kai me tiedettiin, että kultamitalia voittajia ei voi tulla kuin 1. Ja meillä on sama sarja, joten me tiedettiin, että molemmat ei voi olla kirjaimellisesti voittajia. Sitä palkintoa ei voi jakaa. 1 on 1. Se, että me saatiin jakaa se ihana hetki siellä yhdessä, jäädä sinne sijoille 1 ja 2. Ja saatiin se yhteinen lavakokemus. Me oltiin vieläpä vierekkäisillä numeroilla, eli oltiin koko ajan lavalla vierekkäin. Me oltiin käsi kädessä. Se koko palkintojen jako alusta loppuun saakka. Kyllä. Ja kaikki ne hetket just ennen lavalle menoa ja kun tullaan lavalta pois, me saatiin kokea ne kaikki yhdessä. Niin kyllä mä sanon, että koko kisaviikonloppu, koko preppi, koko kisapäivä, niin se oli se kokemus ja ne kaikki muistot, mitä me siitä saatiin, ne oli tärkeämpiä kuin yksikään mitali tai sijoitus. Sitä ei voi mitata pelkällä sijoituksella, että me saatiin oikeasti meille ikuinen yhteinen kisaviikonloppu ja muisto. Pakko myöntää, että kyllä mulla sellainen on totta kai pieni harmitus siitä, että mä tulin itse toiseksi, mitään ottamatta pois Siirin upeasta suorituksesta ja menestyksestä. Hän on sen kaiken ansainnut, mutta totta kai sellainen, luonnollinen harmitus. Sitten varmaan herää kysymys, että no mitä seuraavaksi? Niin itse asiassa ihan muutaman tunnin päästä otetaan palaveria meidän valmentajan kanssa. Lyödään siinä sitten tulevaisuuden suunnitelmia vähän lukkoon ja tiivistetään siinä samalla sitten eilinen päivä ja katsotaan, että miten tästä eteenpäin. Mutta me palataan sitten meidän suunnitelmien kerran vähän myöhemmin, kun ollaan itse saatu niihin vielä varmuudet. Tämä video alkaisi olla tässä. Toivottavasti viihdyit meidän kisaviikonlopussa. Me palataan tulevien suunnitelmien ja pläänien kanssa myöhemmin. Niistä pian lisää. Kyllä. Moi moi!